5. tammikuuta 1940. Tänään meille näytettiin elokuvateatterissa filmi Suomen sisällissodasta. Elokuva oli vuodelta 1920. Oi, miten kauhea ilma siellä on. Koko ajan tuulee, sataa lunta ja kylmä. Miten Miissa siellä pärjää? Hänellä on jo ennestään munuaiset paleltuneet, kun hän putosi talvella hevosen kanssa jäiseen jokeen. Hädin tuskin selvisi lähimpään asumukseen. Siitä lähtien on sairastellut. Miksi ne lähettivät niin sairaan ihmisen sotaan? Elokuvan jälkeen kuljetettiin kuorma-autoilla meidän nuoria miehiämme torvisoittokunnan saattelemana asemalle, josta heidät lähetettiin rintamalle. He olivat kaikki Hakassi-nuorukaisia. Miehet heiluttivat iloisina lakkejaan auton lavalla ja minä vilkutin myös takaisin. Mutta kun he olivat lähteneet, minun tuli yhtäkkiä heitä niin sääli. Sydämestä oikein kouraisia, purskahdin itkuun. Anteeksi, että kirjoitan tällaisia typeryyksiä. Rakas Hilda, minulla on kaikki hyvin, elossa ja terveenä, mutta ikävöin kovasti kotiin. Miten selviydyt kotiaskareista? Miten vanhemmat voivat? Toivon, että päästävät meidät kevääksi kotiin. Rintamalla on nyt rauhallista, joten aloin askarrella tuoleja, pöytiä, jakkaroita. Ennen joulua taistelimme venäläisiä vastaan. Ammuttiin joukko sotilaita. Kun sitten mentiin heidän luo, yllätyimme, kun he eivät olleetkaan venäläisiä. Kaikki näyttivät ihan kiinalaisilta. Se tuntui oudolta. Mistä he olivat tulleet? Kaikki ne ruumiit ja kasvot. Keitä he olivat? Miksi heidät lähetettiin tänne? Miksi me ammuimme heitä? Kuva niistä silmistä, ruumiista ja kasvoista silmissä vaivaa koko ajan. On tapahtunut jokin erehdys. Mutta parempi olla ajattelematta sitä. Me olemme sotilaita ja suojelemme kotimaatamme. Terveisin sinun Mattisi.
Onpa mielenkiintoinen tilanne. Minä olen Pekka, tavallinen työläinen ja kommunisti. Koko ikäni olen vihannut porvareita ja kannattanut Neuvostoliittoa. Mitä minun pitäisi tehdä, kun maittemme välit ovat kiristyneet? Olin 7, kun valkoiset valtasivat kotikaupunkini Tampereen. Muistan, kuinka valkoiset tulivat kotiimme ja veivät äidin ja isän. Sen jälkeen en heitä nähnyt. Heidät teloitettiin samana yönä, kun teloitettiin monien muidenkin vanhemmat. Hei, mistä tuo meteli tulee? Lentokoneita. Ja miten monta? Nehän ovat Neuvostoliiton koneita. Hurraa, toveri! Hurraa! Hurraa! Hei! Mitä te teette? Miksi te pommitatte kaupunkia? Täällä asuu vain siviilejä. Mitä tulevat tarkoittaa? Menkää pois! Vaan edes! Kauhea edes! Muutama puna-armeijan joukko-osasto tunkeutui Suomen tasavallan alueelle. Suomalaiset, pitäkää puolustus. Mannerheimin linja pelastaa meitä. Lapseni, nouskaa. Teidän on ryhdyttävä tarkka-ampujiksi. Teidän on räjäytettävä paloöljypulloilla vihollisen tankit. Teidän on ammuttava konekiväärillä bunkkerista. Teidät palkitaan Mannerheimin hopearistillä.
en voi mitenkään ymmärtää, voittimmeko kaikki kansan viholliset vai emme? Vastatkaa. Tai antakaa minä vastaan. Suomen lähteneen kompanjamme surkeasta tuloksesta voi syytää punaisen, työläis- ja talonpoikaisarmeijamme huonoa kuntoa tai armeijamme pärystöä. Tästä tulimme vielä puhumaan. Mitä tarkoittaa Mannerheimin linja? Sitä, että yksi valkoinen generaali löi meidät 100 punaista generaalia strategisella linjalla. Tämä panee miettimään, kumpi on parempi. Yksi hyvä generaali vai 100 huonoa? Menkää ja hoittakaa tehtävänne. Murtakaa se linja. Älkääkä tulko takaisin ilman tuloksia. Sillä minä, Josef Stalin, voi antaa teille anteeksi. Mutta antako meidät neuvostokansamme tai ahkera Suomen kansa anteeksi? Luulen, että ei. Stalin naša sila i opora, Stalin naša slava i poklon. Наш народ за Сталиным бьет. С песнями по-городским побеждаем. Наш народ за Сталиным бьет. Suutelkaa käskyä viikeä Kaapelijoen vastarannalle ja antakaa vihollisarmeijan koordinaatit. Kysyttävä! Ei kysyttävä! Hurraa! Puolet nousi pintaan! Hurraa! Puolet nousi pintaan! Hurraa! Kaksi nousi. Ne ovat kommunisti Ivanov ja siperialainen rivimies Kulpekov. He selvisivät vastarannalle. Kulpekov kantaa Ivanovia selässään. He suorittivat tehtävän. Lähettävät vihollislinjan koordinaatit. Ladatkaa aseet! Tulta! Palkitsemme Neuvostoliiton kansalaiset kommunisti Ivanovin Neuvostoliiton sankarimitalilla ja siperialainen rivimies Kulpekovin kunniakirjalla.
Kari Stalin ilmoittaudun. Mannerheimin linja on murattu. Meidän joukkomme hyökkäävät kaikilta rintamilta. Pysähtykää. Keskusta, pysähdytään. Onko rauhan neuvottelut saatu päätökseen? On! Onko Itä-Korea vallattu? On! Se oli Itä-Karjala. Hyvä on! Otetaan Itä-Karjala myös! Tulta! helmikuuta 1940. Tänään rouva Dobrova toi kirjeen Miisalta. Siinä luki terveenä ja elossa. Luulen, että tulemme jo 2 kuukauden päästä kotiin. Sanoin Elsalle, että sinun isäsi tulee pian kotiin. Ja Elsa hymyili. Luulen, että hän kirjoitti kirjeen 7. helmikuuta. Eli silloin hän oli terve.